Katso. Kaksi tyyppiä. Oliko aivan pitun pakko saada keitä? Suspect spotted! Kill Steve. Me suojaan. Au. Toimii sen oikein, mutta au. Toimii sen oikein. No they don't. Ammuttava tiutseli. Tuo on niinku 4 tappoja. Te puhutte sitten kyllä. Joo. Mitä? Siinä oli vihollisia ympärillä. Turpa kiinni. Ninja Fuse. Oh, okei. Okay. Kaikki vaan yskii tää. Au, au, au. 4 tyyppiä vaan yskii. Vitu, kaikki osuu mun heduun koko ajan. En näe mitään vittu, kun niis vitun kaasut. Joku kaasutteli tällä niinku muuten, luokitellaanko... Mihin tämä on vehikin luokitella? Että jos sä... Niin kun kuolet, kun sun päällä jotain vehikillä, voit käyttää survaavasti. Ei voi. Se ei toimi vehikin. Mua vähän, mua on kuollut. Toi vähän niinku laittaa tohon tiiä. Hei, medkit! Got one! Toi meidän mobile command posti on nyt ihan vittu tohon ykon päälle. Joo. Kuka vittu? Sinä helvetin kovaa. Minä. Tää pitää sytkä herunut tätä. Ei, tää vittu mie pääsee. Hei, medkit! Tuo katsotaan nää vittu kiitos pidetään tässä. Hiljatus. Jep. Uip, minuus mentiin ammutut raketilla. Haluutko toimia mobiilien kommas, mutta räjähtää hän kohta? Niin räjähtää. Mä antaa olla sinne. Miks se yhä haittaa? Tai siis... Niin, eikö se ruuhjo? On, se on sit ruuhjo vedelle, niin. Ja sinne tuu kauta. Mikä? Auto. Johon tein 70 damage. Mä räjäytin. Mä tein 2 damage. Joo, toi kaatu tapaska. Meillä on pikku knife fightit täällä emu puukotti. Shit. Ja tapo molemmat. Ja puukotuksesta ka ei saa niinku pysty. Ei tietenkään. Pistä mä oon revaava puukotuksesta. Vittu mä en pysty ottamaan tätä asetta. Niin ammoo. Tuolla pelät. Sä tappaa joku tyyppi, että me saa ammua. Hei, kato. Moi. Joku tuli puoltrukilla tänne. Mä en tiedä kyllä, millä grafiikalla mä pelaan täällä, kun mulla on pientä FPS-hokinoma. Mä pelaan hailla ja kaikki. Kaikki mahdollisesti täysillä menee sille. Okei, no niin, nyt mulla on usa se. Mahtava. Nyt toi paljon jos muuten me. No mitä sä teet? Näin mulla oli hailla ja resultus keli hailla tällä. Ei me, että vähän niinku tökkää. No mulla menee rekordissa semmonen 60 FPS ehkä. Missäs välissä ne tämänkin armas? Äske. Kinda. Ja sitten tiesi... Okei, okay, mut ammuttiin. Ei oo ammuttu. Revaan itteni, koska toi vitun ääliö toi jätkä, joka tappu mut. Ja sit Anteeli tulee kiinni stilaan. Jos anteeks. Au. Mikä vittu minun ampu? RPG tuli varannamista. Jaa, mulla on revive-tuuli. Ja niin. Miten kato kitin maasta? Täällä ei survivalista, vaan... revive-systeemit. Nää porukka tulee vastaan ja tyyppi. Mut revaatti vielä. Ja meillä on niin hyviä se pelissä. 94, not bad. 5-4. Run, Forest, run! Juokse metsä juo. Forest, sukunimi. Ne tiedän, mutta juokse metsä juokse. Mä menen sitä A-valtille, jos mä tein B-valti. That will... That I'm doing. That... That will I'm doing. That I'm doing, yes I am. What? Ei englantihan loinnistu nyt jostain syystä. Mä käyn hakemaan samaa puolta tästä meille. Okei, that's cool. Vitsi, en kerkis joku juosta, kun mä vittu just lahtein jotain muuta, kun se oli erpäri vittu. Mä sieltä tappaa mun tyypistä. Tii sieltä killas, ei peittää vaan. Missä on tänne? Mikä on paikka. Missä on sen? Sieltä on bling. Itse on tuolla. Sillä on helikopteri yläkäs. Vittu, me kuolin. Mä näin, kun sä kuolit. Me saan aina 250 expaa siitä, kun me on sen lootin päällä. Ja me revaa vaan itteni. Hän on, että revaan vaan itteni. Me tarvitsen apua, me tarvitsen apua, me tarvitsen... Kaikkeen. Tarvitsen rapua. Me pitäis hajottaa tää auto tässä vittu. Tarvitsen auton. Mis? Tuo on hyvä auto.
Okei, mitä vittu tuo RPG meni mun auton läpi. Hepäsi, mies on auto, mies on auto. Mä ajattelin vielä 15 sekuntia. Aa, please, älä tänne mä... Mä en nyt siihen jumiin jää. Perkele, että auto tykkää jäädä joka paikka jumiin. Fuck. Aa, yes, me sain se. Joku toinen tyyppi kävi just pöllimässä luuten, mä ehkä. Me sain mekan. Tuo tyyppi ampui muuten RPG. Mitä vittua? Satana kusipää. Mä oon hyvä ajamaan autoa, niin just huomasin se. No, otka. En. Sehän luutti on yksi. Mä haluan olla melkein vietiä. Mistä ei ole yhden päältä? Yes. Mä just pelaattin sun auton tietenkin. Minä otan sen. Go. Tää auton paskana, shit. Ai. Run, Forest, run. Pelaattin Forest. Kiitos. Mä kuolin Forest. Takana on Forest. Tää on paremmin chestplatein, niin... Siiska! Silleen sun perässä jäi kattomaan tonne. Oikeesti. What the fuck? Nähti toisen ulta juuri. Spawna meikäläisen, spawna. Mennään 2 minuuttia. Protect the aircraft carrier. Vittu, vihollista helikopteri, vittu. Fuck, yes! Fuck, yes! So easy. Missä on 2 tappoa koko matsissa, mitä vittua? 6-3. Tää on niin vitu helppoa. Tää liimen on.